Käsi ylös, jos kuuluu taakse. Arvoisa läsnäolijat, toivotan teidät tervetulleeksi tähän Linux-käyttöjärjestelmän julkistamistilaisuuteen. Tämä järjestelmähän on ollut jo pitemmän aikaa olemassa, mutta on nyt saavuttanut sellaisen asteen, että on katsottu aiheelliseksi myös täällä kotimaassa siitä puhua suureen ääneen. Nykytilanne Linuxin kohdalla, vähän numeroita, arviolta ainakin 100 000 käyttäjää. Nyt koska tämä Linux on niin vapaasti levitettävissä, niin tämä arvio on erittäin vaikeasti sanottavissa, miten tarkka se on. Ainoat todelliset numerot, mitä minulla on esimerkiksi yksi CD-ROM-levitys, joka oli myyty, ensimmäinen versio oli myyty 10 000 kappaletta. Levityspaketteja, jotka sisältää ytimen ja ohjelmat, niitä on tätä nykyään ainakin 5 kappaletta, luultavasti 10. Tässä mulla on pari CD-ROM-levyä ihan vaan näyttää, että kyllä näin todellakin on, jos halutaan. Tämä kysymys, mikä on tullut nyt ainakin toimittajilta useampaankin kertaan eteen, että eikö se ollenkaan vähän ehkä tunnu huonolta, kun se on vapaasti levitettävissä ja mä en saa tästä mitään rahaa ollenkaan. Mennään niin hyviin puoliin ekaksi ja katsotaan näitä huonoja puolia, joita on kyselty. Eli hyvät puolet tämän vapaasti levitettävissä olevien ohjelmien kanssa yleensäkin on se, että se automaattisesti saa aika suuren käyttäjämäärän. Jos se nyt ei ole hirveän huono, niin sitä ainakin testailee aika moni. Suuren käyttäjämäärän kautta on saanut ideoita ja tietoa oikeastaan, mitä oikeassa Unixissa todellakin tarvitaan. Ja tämä palaute tietysti auttaa itse systeemiä, mutta se myöskin helpottaa huomattavasti mun työtäni ihan motivaatiotarkoituksenakin, että kun tulee paljon palautetta, niin sitä mielellään tekeekin. Aika tyhmää mun olisi nyt mennä sanomaan, että jaa, tästä olisi voinut saada rahaa, kun tästä systeemistä itse asiassa tuli niin hyvä kuin se on, ihan sen vuoksi, että siitä ei saanut rahaa. Se, joka on osoittautunut ongelmaksi, on tämmöinen luottamuksen puute ihan yrityksistä ja jopa tällaisilta yksityishenkilöiltä. Eli ollaan sitä mieltä, että hei, ei toi maksa mitään, ei toi voi olla minkään arvostakaan. Tosiaan näissä vapaa-ohjelmissa, esimerkiksi tässä Linuxissa, joka on tämmöisen no-copyrightin tyyliin suojattu, niin idea on se, että sitä saa myydä sitä ohjelmaa, mutta siinä ei oikeastaan myydä sitä ohjelmaa, vaan sitä jakelupalvelua. Ja siinä ei esimerkiksi rajoiteta sitä, että kun sä ostat sen vapaan ohjelman niin sä saat sen jälkeen antaa sitä eteenpäin, jos sä haluat ja muuta. Joo. Siis sanotaan, että joku iso yritys yrittää myydä näitä $1,000 hintaan. Niin se, että se maksoi $1,000, se ei estä ketään tekemästä tästä 100 000 kopiota ja jakelemaan ne ilmaiseksi. Koska Linux on ilmaisohjelma ja mun copyright ihan selvästi vaatii, että jos tämmöisen ostaa, niin saa jakella edelleen. Ja mä en saa siitä rahaa, mutta ei se mun mainita pahenna. Jos ne haluaa lähettää rahaa, niin sen kun lähettää. Onko tullut? Itse asiassa on tullut. Ei kovin isoja summia, mutta tässä on tullut ihan tämmöisiä virtuaaliolutpakettejakin. Tämmöistä $20 shekkejä pari kertaa, jossa lukee päällä, että osta olutta. Ja sitten on pari kertaa tullut tämmöisiä $100 shekkejä, josta on ollut jotain hyötyäkin. Se on ihan mielenkiintoinen, kun joku kääntyy sen ydin vai kaadu. Kyllä se siellä ainakin iloisesti pyörittää ilottaan.
Ei kaatu. Toivotan teidät tervetulleeksi tähän Linux-käyttöjärjestelmän julkistamistilaisuuteen. Miksi tämmöistä Unixia ollenkaan tehdään, varsinkin tämmöisessä yliopistoympäristössä, on se, että niitä kyllä on olemassa PC-koneillekin, mutta niiden hintataso on erittäin korkea. Eli kun esimerkiksi DOS nostaa kotikoneeseen 200 markalla, niin tuommoinen Unix-kotikoneeseen maksaa helposti 20 000 markkaa, mikä on opiskelijalle hiukan liian paljon. Menkää vaikka jonnekin tietokonekauppaan, niin kysykää, että onko teillä SCU Unix, niin ne katsoo teitä kysyyn ja sanoo, että ei, emme. Itse asiassa paljon helpompi kirjoittaa sitten.